Okei, eli mulla on sellaista viivahaastetta, että me ei saa asua viivaa. Ja jos me tälleen tehdään, Niin, sitten meillä menee elämä. meillä on 3 elämää! Eli tästä menee viiva. Koko kenttä. Ei oo koko kenttä. No tää on sama. Eikö puolikenttä? Ei. Joo. Se on niin helppoa. Ja tähän saa asua. Noniin, alkaa nyt. Joo, eli meillä on 3 elämää. Täysin saateli. Mä voisin nyt käyttää yhden elämän ihan reilusti. Hei. Mä en uskalla. Juha käytti yhden. Okei, No, mäkin käytin. Okei, mulla on vielä 2. Mä olin uudestaan näyttää sulle. Eli täällä on jotain muita tyyppejä. En voi varmaan. Haittaako se sastut? Ei haittais, minä maalin. No mä äsken On menin. maali. Ja sit pitää päästä tuolla. Niin, tälle. Mikä sulla on? Eli sulla on kynsikatto. Ne jäi sinne, kun mä olin. Eli joo, mulle levisi, että puhutaan koululla. Nemppa lähti, eli nemppa. Okei, eli Mä en taju. tilatkaa. Älkää tilatko ne. Ei vaan tilatkaa oikein. Se on hyvä tubettaja, mutta sen videot on vähän Tilatkaa sekaisin. tää kanava. Eli Niin te sit, saatte linkeitä videolle peukkuihin. niin, tilatkaa tää kanava ja liketkää tämä video. Ja sit menkää tilaamaan Nemppaa. Sen nimi on Nemppa. Sen on kammut. Ei vaan Kamut on nimi. Sellainen kammut. Kissoja. Ja. Oho. Mä lähdin löytäis, mä ihmettelinkin, että miksi kissat on koulun pihalla. Nyt me vaihdaanko sua? Hei, nyt on vielä mennä. Eli tilatkaa ja liketkää Nemin kanava. Ja tilatkaa tietenkin mun kanava. Enemmän pitää tässä kanavaa tilata kuin Niin, sit saatte liven. Heti koulun jälkeen, jos mä saan jotain mun pitää saada 50 tilaa, eli 21 tilaa vielä. Toivottavasti syysloman mennessä on saatu. Ne Niin. 50 tilaajaa, nyt tulee live. Niin, ja menkää kattoo se mun yksi video, niin sitten mä voin tilata teet takas, jos tilaatte. Hilla! Yli rajojen! Ai niin. Eli tuolla on 1 elämä, kai ei sitä vastattu mun pelaaja. Että tossa se pelleilee vaan. Eli Nemin videot on tosi sekavia. Siis sekoillaan. Mäkin näen niillä videoilla. Mäkin näin Jalla. Niin, ja Saimi Puittinen. Se äsken kiusasi meitä. Niin, ne lähti meitä kaivamaan. Ne rastas. Sekin on näkynyt Nempan kanavalla. Niin on. Se teki kerran yhden TikTok-tanssin. Niin, se teki Nemin kanavalle ilman lupaa lataa sen TikTok-tanssin. Eli nyt liitu, tilatkaa koko kenttä. Me voidaan vaikka kävellä tätä ympäri. Kävellään ympäri. Eli meillä on nyt tällä viikolla, me voitais olla formulaa. Mä menen tänne puolelle metsään. No tässä on. Yritä nyt. Eli me juostaan ympäri. Hei! Mitä? Leskö mut ne? Mitä? Oho, mä sain nää tuliai. Hei! Kun mun iskä tuli reissusta. Vähän huolella. Mun pitää olla nyt vähän huolella. Huulipuna. Se on toskus. Se on varmaan levinnyt tonne. Noniin, eli jatkuu! Ja se juo. Joo, eli... Mitä tehtäis? Kysytkö jotain?
ota puhka ja mä kuvaan. Mitä? Mä kuvaan, kun me kysytään jotain. Kuka kysyttäis? En mäkään. Eikä Saimi tietenkään. No kysytään Inaria. Kysy sitä äkki vauhdilla. Se kysyy nyt yhtä Inari Mäkelä. En tiedä, jos saataisiin mulle kertoa niiden sukunimia, mutta niin ei kiinnosta. Se meni ihan 3 sukunimi. Niin. Etteikö se olekin hieno taivas? Hieno. Aika hieno kyllä. Voin sanoa. Mä otan hillan kiinni. Kattokaa sen lapasia. No silti siilit. Eli kattokaa. Siinä se soittelee. Ja nähdään sit kun se on täällä. Ja Saimi iskä. Joo, eli ne ei kukaan nyt vastaa, niin kenen me nyt? Kysytään metsää. Joo, metsää. Täällä. Joo, eli me nyt kysytään tommoista tyyppiä. Eli tommoista. Tän kanssa ja baby. Ja tommoista tyyppiä. Hillaa. Ja tommoista tyyppiä. Okei, jos ei vastaa. Joo, sit kaikki tyyli. Sit Inarin mettä soittaa mun kättä. Mitä sä soitit meille nyt? Mä ollaan syvä. Tää YouTubessa. Eli meidän kaikkien luokkalaisten nimi on Inari. No, luettelat se on. Okei. Kysytäänkö Aadaa? Aadaa, Soklatsa, Adeliina. Sikä se on Se on suu, siellä lähtee kadulla uimahallin vieressä. Niin. Entä Alisa? Ei. Alisa? Ei, se ei ole Alma. Suomessa. Ei. Alma, ei. Eikä Anse. Ja avaisuu tavastilassa jotain. Kysytään se. Ei se Kyllä se varppi, koska se pääsi meidän kanssa kello 6 tänne koululle. Mä en usko, että se on mun numero. Voidaanhan me yrittää aina. Itsetteli. Kuka se on? Okei. Paina heti luurit. No koita vielä. Mä voin koittaa. varattu. Se puhuu toisen tyypin kanssa. Varmaan sen vanhaan kouluun. Eli joo, Ava ei vastannut. Eli Ava Koskivirta. 4. sukunimi. Nyt paljastellaan täällä kaikkien No ok, me voidaan paljastaa. Eino Ylinen. Ja Sofia Rantanen, eli Alma Hyninen. ja Anseliina Mutku. Anselina. Alisa Hurru. Hurri. Alisa Kurki. Nea Rastas, eli Aleksis Rastas. Summamutikka. Mikä? Aleksis Summamutikka. Onko se oikeasti Aleksis? Okay. No, Okei, Adam Matikka. Eli Adam Matikka. Adam Matikka. Okei. Olivia Säike. Olivia Säike. Polina. Polina Glangan. On mitä? Te saatte perjantain kuorokansiot. Niin säkin saat. Ei. Mä saatiin tänään. Mulla on valkoinen. Miten? Minkä? Jäikö se musta sinne? Ei se ole enää mustaa. Mut Elsan kansio on vapaa. Minkä Saimi sai? Saimi otti valkoisen. Ei, kuka sen mustan otti? Nemi otti yhden mustan, sit Adeliina otti yhden mustan. Kiva, ihan oikeesti. Ihan episty. Ota sininen. Tai vihreä. Ja mä haluan Elsa Kuussaan. Ei no pakko ottaa Elsan omaa, se on muitkin sinisiä. Niin, mihin on piirretty. Tai kirjoitettu nimi. Mä en halua semmoista. Jos lukee niinku siinä sisäkannes. Sus. No, kiva kun ne otti ne mustat. Siis mun mielestä musta olisi ollut ihan kiva. Mulla oli vaihtoehtona sinne ja valkoinen, mutta mä halusin valkoisen. Saitteko se päättää itse? Joo. Se oikeesti tietenkin, kun parhaat, ne otti parhaimmat. Ai saaks me milloin? Perjantain musatunnilla. Miksi me saadaan vasta perjantai? Siksi. Miksi me ei saa keskiviikkona? Keskiviikkona alkaa 10 koulu. Ei ala. Alkaa. Isiltä. Kaikilla alkaa 10. Koska opettajalla on taas joku Hakalan koulu ja Rauhanen koulu, joku suunnittelu palaverissa uutta koulu.
Ihan oikein, mä en jaksa, että mulla alkaa 10. Versa sen tietää vasta tänään, mutta jos se olisi sen tietää sen aikaisemmin, niin sitten teilläkin olisi loppunut 2. Kiva. Eli me saadaan vasta perjantain kuorokansiot. Me laitettiin kaikki laulut. Ja kirjoitti siihen sen koko nimen. Voi jäätä, olisiko me nyt kysyä jotain? Soita nyt tavalle. Ei Joo. se vastaa. No Musta koitetaan. etsitään jos mun numeroa. Koska Musta tuon. Tää on niin tosi kylmä. superkylmä. Niin. Niin jos se nyt vaan vastaa. Okei, soittaa. Et se on. Okei, linja varattu. Eli joo, me kohta aletaan lopettelemaan, koska täällä alkaa olla tosi kylmä. Niin. Niin. Minä jäädyn. Siis mäkin jäädyn. Lukiks sun nimi? Tai se? Ai, mun on siinä luki nimi, mutta mä käänsin sen paperin toisinpäin, joten... Mitä siinä luki? Siinä luki joku Milla 3 aamussa. Millä 3 aamussa? No, Mut nyt se on mun concert, siellä lukee Hilla ja sit siellä lukee Rauhan 3. 3 Ei ole 3 A. tai 3 A, 5 A. Ei ole saanut laittaa luokkaa, koska sitten se pitäisi joka vuosi vaihtaa. Vaihdetaanko me joka vuosi ne? Eli kun sit joka vuosi pitäisi vaihtaa lappu, koska sit siellä lukee se 3 A, vaikka sä olisit 6. No, arvaa mitä. Klara 3 A, 4 A, 5 A, 6 A. Jos laittaa ne kaikki luokat siihen. Niin. Ja sit vaan raistitaan aina, kun 1 luokka on mennyt. Joo, eli me juteltiin nyt niistä kansioista. Joo, tää oikeesti on me jäätyy. Okei, joo, tän linjan varattu, se puhuttiin. Oikeesti. Elsan kanssa puhelemme silleen, voi tää olla. Tai Inari silleen, voi tää olla. Tosi kiva nähdä. Vihdoin me päästään näkemään. Jee! Tää tulee YouTubeen sit. Joo, eli toi se koska vähän. Sukunimi siinä on ollut. Häh? Inari Mäkelä. Ja Hilla, ei mikään, ei kerrota. Ja Klara ei mikään. Joo, siis meidän sukunimi. Me kertaa muitten. Eli Eino Ylinen Vernoskyttä. Ja Sofainen. Arvatkaa mitä? Yksi Inari meidän luokalta. Se kertoo mulle tän. Laita paussille. Ei vaan siis 3B:ltä. Laita paussille. Eli 3B. Niin se kertoo mulle välkällä koulussa tänään, että se tykkää Jasusta vähän. Että se rakastaa sitä vähän. Ja Inari, jos katsot tämän videon, niin aika hyvä. Ei Inari varmaan edes katso YouTubea. Se kattoo. Kyllä mä puhutaan meidän luokkalaisista. Joo, eli kohta me lopetellaan sit 2 silleen. Joo. Koska me ollaan tehty kohta puoli tuntia. Ei, 15 minsiä soho. Häh? Niin, mennään luokkaan sekä tehtäviä. Ja mä taisin jo Telsan ja Ruukansia. Me varastaa Atelnan kanssa. Tai ne meni. Se voi. Kun Siellä on niistä- niitä laulut jo. Nuotit. No, sit ne saa mun nuotit. Meillä on samat nuotit. Silloin mennäänkö teillä? Mä tiedän. Onks kepparit oli vielä kunnossa? Mä oon ihan varma. Et on varmaan käynyt se. No, kyllä se Viime on. 2 viikkoa tai viikkoa ainakin sitten. No ainakin 3 viikkoa. Kun me käytiin se. Siellä on ne mun kamat vielä. Onko? Kato. No kohta me aletaan silleen lopettelee. Kun me enemmän oltiin eka Syrjäkadun leiksa, sitten me tultiin tänne, niin Syrjäkadun leiksa mulla oli molemmat. Missä toinen? En mä Joo. Hyi, täällä on kylmä. No sit se on jäänyt Syrjäkadulle. Niin, tai sit matkalle. Koska Joo, eli me opetellaan silleen kohta. Eli nyt voitais sanoa moi moi, 10 sekkaana. Moi moi, nyt tilatkaa Rauhan koulukanava. Jee!
NYT, moi i, ja tilatkaa mut.